mulla oli ollut tosi huono kausi itteni kanssa. Ja mä olin ennen sitä, niin kun, mä olin opiskellut kyllä, mutta mä en ollut oikein löytänyt sellaista niin kun, asiaa, mitä mä loppupeleissä haluan tehdä. Ja sitten tosiaan mä kävin siellä sairaalalla, kun mulla loppui se jakso siellä ja mä en vieläkään tiennyt, niin kun, mitä mä haluan opiskella. Niin mulle ehdotettiin sitten sieltä, että mä tulisin tänne Hyvien Pajalle, koska täällä voisi niin kun, miettiä sitä asiaa. No ihan ekaksi me lähdettiin miettimään, että mitä se nuori tykkää tehdä, missä se tuntee olevansa niin kuin parhaimmillaan. Ja sitten oikeastaan niitä asioita lähdettiin tuomaan siihen työpaja-arkeen. Sitten kun tavallaan ohjaajat huomasivat, että mulla on niin kuin, mä tykkään tehdä taidetta tosi paljon, niin ne sitten ehdotti mulle, että hei, mitä jos sä alkaisit niin kuin enemmän näiden muiden duunien sijaan, niin kuin keskittyisit siihen, että sä niin kuin kehittäisit sun omaa taidetta. Sitten mä aloin pyörimään enemmän nimenomaan niissä ryhmissä, jotka teki niin kuin erilaisia kuvallisen ilmaisun asioita. Ohjaajat niin kuin tässä tilanteessa ne tuki mua koko ajan siinä. Antoi tavallaan niin kuin kritiikkiä ja palautetta mun töistä. No se nuori oikeastaan ihan ohimennen kyllä sit siinä sanoi, että hän on aina kiinnostanut tämmöiset luovat hommat. Ja siitä sitten nappasin kiinni ja alettiin vähän yhdessä sparraamaan, että voisiko täällä oikeasti semmoinen homma, mistä voisi tulla sun niin kuin duunikin sitten myöhemmin. Ja sit lähdettiin yhdessä katselemaan vähän niitä paikkoja, että missä pystyy opiskelemaan, ja siitä se kaikki oikeastaan lähti. Se oli semmoinen tosi niin kuin helpottava tilanne, kun mä tajusin sen, että mä haluan niin kuin tehdä taidetta. Ja tosiaan kun Hyviällä on myös se taidepuolen opiskelupaikka, niin sitten mä aloin kiinnostua siitä ja mä aloin puhumaan niin kuin mun ohjaajien kanssa, että mä haluaisin ehkä niin kuin päästä sinne opiskelemaan. Sitten mä hain sinne tuolla yhteishaussa ja sain opiskelupaikan. Mua jännitti aloittaa se koulu, koska se oli niin, kuin niin uusi paikka ja tavallaan se tuntui tosi vieraalta. Itse asiassa nuoren kanssa yhdessä niin soitettiin Etsivä Jennille ja mietittiin yhdessä siinä, että mitkä kaikki asiat mietityttää sitä nuorta ja mitä voidaan sitten Jennin kanssa katsoa yhdessä ennen kuin ne koulut alkaa sillä nuorella. Sari otti yhteyttä, että on semmoinen nuori, jolla loppuu pajajakso, että on saanut koulupaikan, pääsee opiskelemaan tuohon Hyrialle, että voisi tarvita siihen jotain apua ja tukea se nuori siihen koulun aloitukseen, että olisi joku tuttu, turvallinen ihminen siellä, kenen kanssa voisi pohtia niitä asioita, mikä jännittää siinä koulun alussa, tai jos tulee jotain asioita niin kuin kouluun liittyen, vaikka että tarvitsisi opinto-ohjaajan palvelua tai saatetaan lähteä nuoren mukana vaikka virastoasioinnille lääkäriin tai käydä uusimassa passia ja nuori ei tiedä, että miten niitä asioita hoidetaan, niin Etsivän voi pyytää siinä niin kuin mukaan, että sillain meidän apu on aina nuorelle vapaaehtoista. Tämä työpaja on niin kuin ihan oikeasti auttanut mua tosi paljon löytämään niin kuin asioita, mitä mä haluan tehdä mun elämässä, mutta myös niin kuin oppimaan paljon uutta itsestäni. Tämä koulutus on melkein kuin jatkumoa tälle työpajatoiminnalle, niin se tavallaan antaa mulle itselleni itsevarmuutta. Mä en varmaan ikinä tule oikeasti unohtaa tätä paikkaa ja näitä kokemuksia, mitä mä oon saanut näiden ihmisten kanssa, koska se tulee muistuttaa mua siitä, että mä pärjään ja mä pystyn tähän.